Mulle tuli tänään postista tällainen laatikko, jonka mä nyt avaan. Ja katon, että mitä täällä oikein on. Oho, saat sä otettua tuohon lähemmäs niin, että ihan toi tulee näkyviin tää koko juttu, mitä täällä oikein on. Okei. Otetaan se sieltä pois. Fiskars on lähettänyt mulle tällaisen kastelusysteemin. Aika hauska. Nyt mun täytyy ruveta ehkä testaa sitä, niin katsotaan mitä tästä seuraa.